Okei, Kodisliigan lehdistilaisuus perjantai-ilta Nokialla. BC Nokia Lahti Basketball päättyy lukemiin 74-76. Lahti Basketball vie pisteet Lahteen. Lahdesta Emil Luukkonen, varmasti maistuva voitto teille. Sun kommentit matsista. No joo, todellakin. Ollut paljon loukkaantumisia ja kaikkea vähän epäonneen joukkueessa, niin todellakin maistuu. Ja sitten vielä Ventoniemen toi nilkka vissiin meni tuossa pelissä, niin paljon vastaankäymisiä, mutta todellakin maistuu voitto. Ja taisteltiin ihan loppuun asti ja hieno voitto mieltä. Mikä sun mielestä oli tänään niin sanottu avainteen voitto? Oliko se nimenomaan yleinen taisteluilme teillä? No joo, me tultiin peliin mun mielestä ihan hyvin ja sitten ehkä siinä tokaserässä niin kuin vähän kadotettiin se, mutta sitten taas toi kolmas ja neljäs erä me saatiin se takaisin ja sitten jatkui loppuun asti. Että sellainen effortti jokaiselta äijältä, jotka pelasivat, niin se toi tänään voitoon. Kyllä. Kiitos Eemi ja tsemppiä. Kiitos. Kotijoukkojen pelaajista Niko Mattila. 2 pistettä tänään tukkaan Lahdelta. Ei varmasti toivotulainen lopputulos teille. Sun kommentit matsista. No ei ollut joo. En tiedä montako menetystä meillä oli, varmaan 30, että eihän se semmoisella määrällä voi peliä voittaa. Että mun mielestä ihan hyvin taisteltiin ja aika pienellä rotaatiolla vedettiin. Mutta niin kuin sanoin, niin ei tuommoisella menetysmäärällä voi tässä sarjassa voittaa pelejä. Että siinä on sitten ensi viikolle kehityskohde. Että meillä on ollut muissakin peleissä paljon menetyksiä, että siihen pitää keskittyä, että pidetään pallosta parempaa huolta. Mikä niihin menetyksiin sun mielestä on, niin kuin, tai puhutaan tästä pelistä, oliko Lahdella kova paine koko pelin, aiheuttiko se niitä vai oliko oma huoli? Oli varmaan molempia. Kyllä se on lähtee itse henkilökohtaisesti siitä, että pitäisi vaan olla kovempi pallon kanssa ja välttää niitä turhia menetyksiä. Että ainahan nyt menetyksiä tulee, mutta meille tuli tosi henkilökohtaisestikin tuli monta semmoista, että pitäisi jättää väliin. Että varmaan vähän molempia. Yes. Kiitos niin näistä kommenteista ja ei muuta kuin seuraavaan kohtaan. Hyvä, kiitos. Lahden päävalmentaja Pieti Poikola. Niin kuin Eemi tuossa mainitsi, niin teidän taisteluilme oli tänään kohtuullisen hyvä. Mitkä on sun kommentit matsista? No joo, se oli sellainen koirapaini ja saatiin siitä tehtyä aika lailla meidänäköistä koripalloa. Että jos te niin vieraassa jos haluaa voittaa, niin pitää saada stoppeja. Mun mielestä saatiin aika kivasti ne asiat, mitä me haluttiin, niin haluttiin Nokialta pois. Ja tietysti niin kuin, jotta voi puolustaa intensiivisesti, pitää olla syvä joukkue ja oli taas makeasti makeita minuuttia penkiltä, että taisi tulla 25 bench pinnaa ja sitten tuossa kun aloittava vitonen loukkaantui, niin sitten oli etulähdet, niin pelasi hurjaa hieno peli. Ja on tietysti ollut hyvä kaiken kaikkiaan tässä loukkaantumisen jälkeen. No teillä rikkonainen jakso tällä hetkellä joukkueen osalta. Olet varmasti tyytyväinen kyllä tämän illan esitykseen niin sanotusti koko joukkueen osalta. No joo, tosi tällä hetkellä on hyvin ehjää, koska meillä on joku 2 loukkaantunutta pelaajaa. Että se on meille poikkeuksellisen hyvä tilanne. Tässä niin kuin ollut tässä pari viime vuoden ja tämän kauden aikana. Ja katsotaan, me saadaan ensi viikolla 1 pelaaja. Ja toivottavasti meidän point guardikin saadaan mahdollisen nopeasti takaisin. Toivotaan, että Venden loukkaantuminen ei ole paha, mutta sitten toisaalta, että niillä mennään mitä on. Ja kyllähän tämä on niin kuin taas kiva, että meillä tulee, että on pelaajia, ketä voi peluttaa. Ja tarjoaa niin taas noille 5 pelaajille kuille minuutteja, että niille mennään mitä on. Kyllä. Kiitos näistä kommenteista Pieti ja tsemppiä. Kiitos. Okay, from BC Nokia assistant coach Tanner Macy, your comments about the game, tough loss for you guys tonight. Yeah, tough loss. We showed some grit at times, but not enough. They had a lot more offensive rebounds, just more possessions, which allowed them to win the game. By one possession, and we have to be better in that area. We got to come up with 50-50 balls. We have to allow them only one shot per possession, and we also got to protect the basketball better. 21 turnovers is far too much. Our goal is 12. We have exceeded that goal a couple times so far in the season, and it's reachable. So we have to do a lot better with those two things, man. Lahti had a huge amount of second chance points tonight. Yo, any thoughts about those or any reason for those? Yeah, they came up with them. They were more active. I mean, it's not as simple as they just came up with more. They were more active. They were more alert. They were more focused and just had that little bit of extra push. We showed that
push a little bit in the fourth quarter, specifically late. But when a team is already feeling good and they're in a rhythm, it's more difficult to come back at that time. So we have to be better in those areas, and just keep playing. And hopefully this next week we're able to get healthy and just keep it moving. Okay, thanks, Tanner, and on to the next one. Yep, thank you.